Tämän kuvaretken tarjoaa teille 100-vuotias Karinaisten kunta. Tervetuloa mukaan. Haluamme aluksi huomauttaa, että kohta alkava filmikierros Karinaisten eri kulmilta ei ole tarkoitettukaan miksikään taidefilmiksi, koska jo aikapula saneli omat ehtonsa. Ja työstä päätettäessä syksy oli edennyt liian pitkälle. Filmissä tulemme vain näkemään tuokiokuvia pitäjämme eri kulmilta, jotta tulevilla polvilla olisi edes jonkinlainen kuva tämän hetken Karinaisista. Karinainen sijaitsee Varsinais-Suomen keskialueella. Keskeisestä sijainnista johtuu, että Karinainen on samalla etäisyydellä sekä Lounaisen Saaristomeren rannalta että Varsinais-Suomen ja Satakunnan maakuntarajalta. Karinainen rajoittuu Auran, Pöytyän, Marttilan ja Tarvasjoen kuntiin. Karinainen kuuluu Tarvasjoen Paimionjoen vesistöalueeseen. Kunnan alueen halki virtaava kapea Tarvasjoki muodostaa sen kiinnekohdan, jonka rannoille asutus on aikoinaan sijoittunut. Sieltä asutus on levinnyt pitäjän muille alueille. Vaikka Karinainen pinta-alaltaan onkin maakunnan pienimpiä kuntia, sen rajojen sisällä on kolme vesistöjen välistä vedenjakajaa. Kun Karinaisiin saavutaan Tarvasjoen suunnasta, on ensimmäisenä Tilkasten kylä. Kuvassa Tilkasten peltoaukeita. Tilkasten tilan rakennuksia. Ja tässä päärakennus. Tilkasten luota johtaa tie Auran suuntaan Kuusrahkan tienä. Kuvassa muun muassa Laakson ja Sallasmaan tilat. Kapea Tarvasjoki on Nerpinkylän kohdalla kaivautunut syvään uomaan. Mäenpään ja Suutarlan kylät nähtynä samasta paikasta. Tässä Nerpinkylän peltoja. Tien viittaa akateemikko Väinö Aaltosen syntymäkodin paikalle. Tässä muistomerkki. Mäenpään vuorelta näkymä Nerpin ja Tilkasten kylien peltoaukeille. Mäenpään talojen ympäristöä varjostavat rehevät tammi- ja vaahterapuistot. Uudenvärrin tilan rakennusryhmä on säilynyt alkuperäisenä. Se edustaa ainoana rakennusryhmänä Karinaisissa 1700-luvun rakennustyyliä. Tämän rakennusryhmän kauneutta korostaa vielä hyvin säilynyt luhtirivi. Uudenvärrin naapurina on Vanhavärri, sukutila 1500-luvun alkupuoliskolta. Näemme tässä Suutarlan kylän 3 talon ryhmän. Tämä näköala on Sauhulan tieltä Vääränkosken suuntaan. Karjassa talon turva, näin uskotaan vielä Suutarlassa. Kaunisto on nimensä veroinen, kuuluu Suutarlan kylään. Vääränkosken rannalla näemme viimeisen Karinaisten vesimyllyn. Se on patoinen ja myllyrakennuksineen kuulunut aikoinaan Nokan talolle. Karinaisten ensimmäinen kansakoulu, perustettu 1882.
Näkymä koulun luota aikoinaan pitäjän suurimman talon nokan viljelyksille. Koulun koivukuja, jonka oikealla näkyvä rivi ehkä joudutaan poistamaan tienoikaisun yhteydessä. Kuva Loukolan tienristeyksestä. Ja Suutarlan ja Karinaisten kylien rajalta joen itäpuolelta. Loukolasta tie kääntyy Heikinsuolle. Näkymiä Heikinsuon viljelyksiltä sen eri puolilta. Heikinsuon uudempi ja vanhempi koulurakennus. Lasten iloja välitunnilla. Uusinta rakennustyyliä Heikinsuolla. Nahilan päärakennus. Edelleen näkymiä Heikinsuolta. Isonniitun pellot. Asutusta Heikinsuon rukoushuoneen läheisyydestä. Tässä rukoushuone. Heikinsuon moninaisessa teollisuudessa suurimmaksi kehittynyt PT-tuotteen teollisuushalli. Tässä Heikinsuon keskustaa. Tulemme Karinaisten kylään. Ensimmäisenä Tuomola. Taustalla varsinainen kyläryhmä. Tässä kyläryhmä lähikuvassa. Tällä autolla on kiire Vähä-Ollilaan. Portti uudelle hautausmaalle. Sankaripatsas. Valmistanut akateemikko kuvanveistäjä Väinö Aaltonen. Sankarihaudan suunnitelmat on tehnyt hänen poikansa, arkkitehti Matti Aaltonen. Karjalaan jääneiden vainajain muistokivi. Vanhan ja uuden hautausmaan välinen maantie. Puiden siimeksessä Karinaisten kirkko. Eri kuvakulmia kirkostamme. Vanha kellotapuli portteineen ja hirsiaitoineen. Näkymä vanhalta hautausmaalta.
kunnan urheilukenttä. Näkymiä Kiukaisten kylästä. Kyrön kylän peltonäkymiä. Kyrön kansakoulun uusi koulurakennus. Tässä vanhempi koulurakennus. Lapset menossa koulutunnille kansakouluun. Tässä taas kansalaiskouluun. Rajan takaa Kyrön siirtynyt Elisenvaaran yhteiskoulu. Nykyisin koulurakennuksessa työskentelevät Elisenvaaran yhteislukion, Auranlaakson kunnallisen keskikoulun ja Auran Karinaisten Pöytyän kansalaiskoulun oppilaat. Yhteensä yli 600 oppilasta. Iltaisin koulun tiloissa toimii lisäksi Auranlaakson kansalaisopisto. Nykyisin yli 1000 opiskelijaa. Koulun juhlasali. Sankarivainajien muistotaulu Eteisaulan hämärässä. Eteisen portaikon vaakunat kertovat Karjalasta ja Varsinais-Suomesta. Siirrymme katselemaan Kyrön keskustan liikelaitoksia ja julkisia rakennuksia. Karinaisten säästöpankki. Osuusliike Maapohja. Ja Maapohjan viljavarastot. Kyrön seudun osuuspankki. Kansallisosakepankin Kyrön konttori. Niin sanottu Ylijoen kortteli. Taustalla Maapohjan rivitalo. Tässä autokoulu ja apteekki. Kyrön osuusmeijeri, muisto menneiltä ajoilta. Vanhainkoti on yhteinen Tarvasjoen kanssa. Hoitopaikkoja on yli 30. Lääkärin talo. Autokorjaamo. Kunnan suurin teollisuuslaitos Sampsa-tehtaat. Uusi hallirakennus on rakennusvaiheessa. Seuraavat näkymät ovat Leppämäen veljesten sahalta.
toimistorakennus, tukkien kuorinta ja lajittelu käyvät automaattisesti. Järvisen puuseppätehdas. Elonväinön kauppa. Kyrön takomo eli Helinin takomo. Virtasen konepaja. Uudempaa kyröläistä teollisuutta. Kyrön vehnämylly. Saaristen takomo. Rautatie Karinaisissa on kohta myöskin 100-vuotias. Kyrön työväenyhdistyksen talo ja nuorisoseuran talo Rajapirtti. Molemmat ovat jo vanhoja, kuten huomaa. Mikolan talomuseo. Tässä luhtirivi, päärakennus ja aitta. Nämä näkymät ovat Mikolan kotovuorelta. Nyt näkymät ovat tämänlaisia. 100 vuotta sitten oli toisenlaista. Ja tässä seurakunnan rakennuksia. Uusi pappila. Vanha pappila. Ja seurakuntakeskus. Kunnan toimisto eli kunnantalo muodostaa kunnan hallintokeskuksen.